Moi kaikille. Mä ajattelin alkaa pitää tämmöstä vlogia Outonuotti-kanavalle näistä mun työpäivistä. Mä itse asiassa juuri täällä työhuoneella tällä hetkellä. Ja sinänsä ajattelin, että tämä voisi olla mielenkiintoista teillekin vähän niin kuin seurata tätä toimintaa, mitä täällä koitan aina välillä tehdä. Ja itse asiassa tämä viikko on sinänsäkin mielenkiintoinen, koska mä aloitan mun uuden EP:n äänitykset. Ja tässä on nyt pieni probleem, koska laittelin täällä vähän valmiiksi näitä hommia ja äänieristyksiähän täällä huoneessa on seinillä, mutta täällä itse asiassa voisi olla vähän enemmänkin, koska sitten kun me ollaan menossa, näkyykö se tuossa lauleskelee, niin täällä olisi kiva rakentaa ehkä ympärille vähän jonkinlaista suojaa, yrittää niin kuin saada noita huoneheijasteita pois. Ja otinkin kotooni tämmöisen viltin. Tämä on itse asiassa meidän päiväpeitto. Mä ajattelin, että jos mä kyhään tästä jonkun viritelmän, jonkun majan tuohon ympärille. Katsotaan, miten sitä tulee. Aika hieno tiipii tuli. No niin, tämmönen kyhäelmä. Joo, kyllä täytyy sanoa, että ei ole ihan mikään kaunein kukka kedolla, mutta se tuli tommoset Batman-korvat tohon. Tai vähän tonne intiaanihenkinen jopa, pikkusen, mutta ehkä siellä tulee se just oikea tunnelma. Mä tosiaan ajattelin, että mä äänitän tän mun EP:n ihan sillain niinku kitara ja laulu yhtä aikaa. Mä laitan kitaran suoraa linjaa ja sitten lauleskelen tossa, että sitten tulisi mahdollisimman paljon semmonen autenttisen kuulonen. Tästä tulee olemaan aika hyvin akustinen levy, eli ei varmaan todennäköisesti tuu muuta kuin jotain lisäinstrumentteja, mutta pohja on niin kuin akustisella kitaralla, että se kuulostaisi mahdollisimman samalta sitten livenäkin. Ja mä oon halunnut näitä Outonuotin videoita tehdä jo pitkän aikaa, mutta mulla hajosi puhelin, millä mä normaalisti kuvasin. Ja nyt mä sain hei uuden, niin tää on ihan mahtavaa päästä vähän näyttämään teille näitä hommia. Ja näillä vlogeilla niin mä käyn kaikkea, mitä mä teen työpäivänä, niin läpitte. Ja toivottavasti viihdytte tässä seurassa. Tähän loppuun mä voisin itse asiassa vielä näyttää mun työhuonetta pikkusen. Tossa on tossa on mun työpöytä. Siinä mä äänittelen sitten hommat ja ei mulla mitään ihmeellisiä vehkeitä täällä, mutta kyllä niillä aikaan saa, toivon mukaan. Silloin kun mä kuvaan noita videoita, tai ne on mukin videot, niin mä oon kuvannut ne tossa noin. Ja tuun varmaan todennäköisesti kuvailenkin siinä hyvin pitkälti. Silloin kun mä lähden keikalle, niin otan tuolta keikkakammat, ne on hienosti aseteltuna tuohon kaikki läjää. Jos tulee jotain, mitä haluatte kuulla lisää, niin kertokaa mulle. Ja ei muuta kuin tilaakaan Outonuotti-kanava, niin mä teen lisää videoita. Ihan huvia urheilun kannalta. Nähdään. Moi!